Oot sä ollut täällä koko yön? Pystyn menemään sinne. Jokainen asia siellä muistuttaa siitä, että mulla on joskus ollut perhe. Sä menet nyt kotiin, et on nukkunut. Tiedät itsekin. Mitä paskaa. Onks kaikki hyvin? Ja mä en selviä tästä koskaan. Herrajumala. Täällä on 9-vuotias poika. Patsa kovasti kipeä. Onks mitään traumaa? Mitä nyt äidin pilkkutkin vähän venähtänyt? Eli me kuollaan kaikki niinkö? Osastoa on kohdannut ulkopuolinen kyberhyökkäys. Edetään kriisisuunnitelman mukaan. Ulkopuoli on motissa ja valvonta hyökkäytä hallussa. Omaiset ei saa tulla leikkaussali. Kauan niillä vielä kestää. Miksi just nyt? Katkaistaan yhteys. Mitä jos se kostaa? Me tarvitaan lisää käsiä. Ei ole lisää käsiä. Ei helvetti. Apua! Herää! Max, se kuulee, mitä me puhutaan. Nyt jumalauta, Iiris, lopetetaan. Toimi! Otettaisiko vähän rauhoittua?